Aki laittaa oksia silloin aikaa, niin saadaan tuokkinäytöstä. Eli käy hyvä yleisö, seuraatte Justeerissa House-leikkimielistä kilpailua. Tässä on parina ensimmäisenä tämä pelaruskerhon pari, Juha Pennanen ja Ari-Pekka Vainio. Kaikki on valmiina, onko ajatuja valmiina? Hyvä. Valmiina paikoillaan. Ja nyt lähti sahaaminen, siinä pitää olla. Saha vähän heittää, pitää panna tasainen myssi sinne. Ja nyt katsotaan sitten, meillä tulee virtailemaksi pari. Voitko tulla ihan tänne lähemmäs katsomaan? Hyvästi pelarisperhona, rytmi säilyy hyvänä ja nyt on jo puolipölliä on ainakin kohta poiski. Joo, ihan, tuohan käy ihan miesten työssä. Näin sitä on ennen Justeerilla sahattu, eli Justeerin saha on semmoinen kahden miehen vedettävä saha. Ja sitä voi sitten yleisökin kokeilla, kun tämä kilpa. Ja sitten kun törri tipahtaa, niin sitten otetaan aika lopuun siihen. Ja kiekko on kohta sahattu. Ja yksittäisesti menee. Ja noin! 54 sekuntia. Se on 54 sekuntia. Tuleeko lämmöntä? No niin, 54 sekuntia meni tuomokoneen, Jani ja Henri, miehet on valmiina. Äsken Pennaselta ja Vainiolta meni 54 sekuntia. Nyt on Valmetin miehet. Onko valmista? Joo, 5 sekuntia, niin sitten lähdetään tuosta. No niin, valmiina paikoillanne. Hep, nyt! Ja nyt lähdetään sahaamaan. Valmetin miehillä on tasainen ryhmi. Hyvästi vetää osaavat kallistaa oikealla tavalla. Hyvä yleisön seuraatte leikkimielistä Justeerin sahauksen kisaa. Ja kyllä nyt näyttää, että meillä on tuossa ei juo. Janilla posine jo vähän hikeä. Henri vetää tottimiesti. Ja hyvä on pojilla rytmi. Annetaan aplodeja pojille. Ja hienosti, hienosti menee, hienosti kohta kiekko tipahtaa. Nyt vähän saha taipuu, mutta miehet eivät taivu, miehet ovat rautaa. Ja puutelki, 44 sekuntia, se on pelaruskerho hävisi. Onko yleisössä, onko siellä paria, voi koittaa paremmat. Otetaan vielä yksi pari. Tulkaapa kokeilemaan sieltä yleisön joukosta, niin ottakaa kaveri. 44 sekuntia meni näillä Valmet-miehillä. Ne on näköjään mestarisahaajia. Pelarusmiehet antoi vähän tasoitusta, kun teillä hyppi. Teillä oli vauhti aluksi liian kova. Löytyykö vapaaehtoisia? No niin, ellei löydy, niin me kiitellään ja onnitellaan voittajia. Sieltäkö tuli palkinto? No niin, palkinnot on sieltä vastiviitumielle sieltä nopeutta, mikä se nyt on se tiedätä nopeutta. Sieltä on tärkeää. Asettaa molemmat palkinnot. 44 on aika hyvä. Kiitos. Joo, se.